viisaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Rings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Rings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Rings, se taika on vaan, vain hyvää aikaa se saa. Se keijujen voima on, se taika on Rings. Varastettuaan Agadorin laatikon, Valdorista tulee entistäkin mahtavampi. Samaan aikaan uusi henkilö, salaperäinen Ophir, astuu Winxien elämään. Onko hän ystävä? Viime hetkellä. Näetkö tuon planeetan, Chimera? Se kiertää jatkuvasti aurinkoaan. Häiden jälkeen minä olen kuninkaan aurinko. Ja minä olen Solarian ainoa tähti. Aion hävittää kaikki muut iäksi. Mutta kyyhkyni ovat aina lentäneet vapaina Solariassa. Minunkin täytyy tehdä kompromisseja häiden takia. Kuten mitä? Ai kuten mitä? Ensiksikin joudun menemään naimisiin aseistettujen vartioiden edessä. Muistathan mitä viimeksi tapahtui, kun näimme Stellan, vai mitä? Emme voi ottaa riskiä, että kauhea tyttäresi tulee takaisin. Muuten hän voi pilata kaiken. Riittää jo. Flora, kultaseni, täydellisyyteen tarvitaan harjoittelua ja kuria, joten ylös sieltä. Minulle tanssi on niin helppoa. Voi ei, hän ei halua kuulla tätä. Kuningas Radiuksen ja Greivytär Cassandran kuninkaallisessa palatsissa pidettäviin häihin pääsevät vain kutsutut. Kuningas Radius ilmoitti tämän itse tänään, joka mainitsi kovista turvajärjestelyistä, jolla ehkäistään hyökkäykset tai epämieluisten vieraiden saapuminen. Epämieluisten vieraiden? Enhän minä ole sellainen! Voi ei, Stella, ei isäsi sinua tarkoittanut. Tarkoittipas. Cassandran loistsun jälkeen hän ei ole ollut oma itsensä. Ei hän muuten naisi sitä harppua. Hän on ilkeä, hän on kamala ja hänen hiuksensa ovat kauheat. En voi antaa isäni ja koko valtakunnan joutua sen kauhean naisen käsiin. Heidän hänsä on estettävä. Kai te autatte minua? Tietenkin, Stella. Ja sitten laitamme Solarian palatsin asiat kuntoon. Rakastan tätä jäätelöä. Söin tätä tonneittain lapsena. Siksi sinusta siis tuli niin kylmä. Toi näytä hyvältä. Minäpä autan. Ei mitään myrskyä, Stormi. Vain kevyt kesätuulahdus. Tietty. Ahaha.
Stormi, mitä kuvittelet tekeväsi? Aiotko puhaltaa sen aarteen pois, minkä saimme vaihdossa säälittävää velhoa vastaan? Ai, sitä Magic Museon poikaa. Hän on Ophir, eikä teistä ollut silloin tippaakaan apua. Olimme onnekkaita. Ophir, tunnetko hänet? Ei ole ketään tai mitään, jota Valtor ei tietäisi. Nova! Kerrohan, oletko kuullut mitään isäni häistä? Sen, että siellä on todella kovat turvatoimet. Olen yllättynyt. Kuvittelin, että tietäisit kenties jotain sisäpiirin juoruja. Itse asiassa kuulin mehukkaan jutun. Kreivitar Cassandra on kuulemma järjestänyt suuren shown, jossa on paljon sirkustaiteilijoita. Mautonta, kuten hän itsekin. Sinne tulee jonglööri, joka esiintyy palavien soihtujen kanssa. Hän ei pihtaile. Ja tanssijoita, jotka esiintyvät parin kunniaksi. Mitä oikein juonit? Livahtamista juhliin tietenkin. Ja estääkseni isääni, kuningastamme, naimasta Kreivitar Cassandraa. Hei tytöt, livahdetaanko sisään tanssijoina? Hei onnistu. Kaikki muut paitsi minä ja sinä ovat toivottomia tanssijoita. He tajuaisivat huijauksen heti. Totta. Entäs jonglööreinä? Olen hyvä siinä. Katsokaa. Mutta he esiintyvät tulen kanssa ja kun kyse on meistä, se on hieman epävarmaa. Hei, minä keksin täydellisen valeasun. Älä viitsistellä. Novan ajatus on nerokas. Bloom on oikeassa. Tekna, näytä hänelle. Voisimme matkia ilmapyöräilijöitä. Vakuuttavaa, mutta emme ikinä pystyisi moiseen. No, jos joku opettaisi. Olen varma, että kukaan ei huomaa eroa sen jälkeen, kun olemme valmiit. Älä huolistella. Meidän ei tarvitse olla parhaita, koska emme oikeasti esinny. Meidän tarvitsee vain päästä turvatarkastuksen ohi ja linnan sisälle. Kun olemme sisällä, käymme taistoon vinkseinä. Ja kukaan ei päihitä meitä vai mitä? No, mitä sanotte tästä? Mikä se on? Se on kopio niiden ilmapyöräilijöiden esiintymisasusta. Nova löysi sen minulle. Kuulkaa, ahtautuminen tuohon, se voi olla tuskallisinta koko tehtävässä. Stella, oletko kunnossa? Olen huolissani isästäni. Maistuuko? Hei, onnea Leila. Olet jo tosi hyvä. Ja sellaiseksi, joka pienenä leikki vain nukeilla. Nukeista pyöriin. Olet kuin Riven hyvä kaikissa. Muussa pyysin jo anteeksi. Jatketaan harjoittelua. Älä pelkää, Bloom. Olen kanssasi. Näet tän tuon? Totta kai. Älä huolitsimi, holografiset taitoni ovat loistavat. Tässä ilmapyörässä on jotain vialla. Mahdotonta, tarkastin sen ennen lähtöä. Usko hyvällä, tämä on rikki. Mutta etkö sinä ajanut hyvin? Kyse ei ollut siitä, vaan siitä, ettei hän uskonut minua. Miten voi olla sellaisen kanssa, joka ei luota sinuun? Helppoa et vain ole. Anteeksi, Musa, en tarkoittanut. Ei, olet oikeassa, Leila. Ja kiitos, on todella hyvä jutella tästä jonkun kanssa. Et ymmärrä tytöistä yhtään mitään, Riven. Puhu vain itsestäsi. Tekna odotti kauan ennen kuin kerroit pitäväsi hänestä. Olet oikeassa, mutta tytöt ovat outoja. Miten heitä voi muka ymmärtää? Se on helppoa. He ovat kaikessa vastakohtia. Ojan kiitos. Kattokaas! Hei, anna takaisin! Ainoa kundi, joka ymmärtää tyttöjä, on ystävämme Helia. Kuunnelkaapa tätä. Läsnäolosi puhua poissaoloasi syvemmin. Rauhoittukaa, haluatteko herättää laulun? Riven tässä pitää herättää. Käyttäydy vain kuin ääliö ja menetät Muusan ikiajoiksi.
Olemme vain niin erilaisia. Tällaista keskustelua ei voisi käydä pojan kanssa, tiedäthän. He vain kertoisivat typeriä vitsejä. He ovat kuin isoja vauvoja. Eikö olekin söpö? Ei niin söpö kuin Ofir. Miksi puhumme Ofirista? Kiinni jäit. En kommentoi ja kuten tiedät, olen jo lupautunut eräälle jotain rakasta. Nyt nukkumaan. Huomenna on tosi tärkeä päivä. Hei! Sulje ne typerät verhot! Pitäkääkin huoli, että Ihoni loistaa kirkkaammin kuin kuuden valtakunnan aurinko. Onko selvä? Tämä on hyvin tärkeä päivä. Tämäkö? Todellakin. Vai tämä? Wow! Pidin siitä ensimmäisestä. Se ohti liikaa. Miksi se haittaa? Luulen, että he haluavat jotain tyylikkäämpää. Minä luovutan. Se oli paras kauppa Magicsissa. Hei te! Mitä te teette täällä? Kuten te! Minä yritän aina auttaa, kun lähimmäiselläni on ongelma. Kyyn, tietokoneeni mukaan heillä on kaksi ongelmaa. Ensiksikin asut. Mikä se toinen on? Riven? Jokin on tainnut tukkia tunnekanavat. No tytöt, menoksi! Selvä! Olette kaikki upeita ilmapyöräilijöitä. Joten ette tarvitse meitä enää, vai mitä? Siinä ei ole mitään uutta. Sattuisiko teillä olemaan ilmapyöräilijän asuja lainaksi? Ei, mutta itse asiassa toimme teille jotain. Mikä tämä on? Brandon! Mitä ihmettä? Anna kun arvan, timantti ei liian iso, ellei se ole koko maailman suurin timantti. Asuu! Se on kaunis! Kiitos, kulta. Tämä merkitsee minulle enemmän kuin timantti, koska se auttaa isäni pelastamisessa. Tämän tyyli näyttää tutulta. Satuitteko saamaan apua eräältä pieniltä apulaisilta? No se on ammattisalaisuus. Olisitko halunnut toisen värisen? Ilmapyörässäsi oli ongelma. Tämä. Tuolla se on. Auto, jossa ilmapyöräilijät ovat. Näyttäisi suuntaavan sivuovelle. Timmy, teidän vuoronne. Onnea! Tekna, auto saapui tarkastuspisteelle. Heti vaan, kun olette valmiit. Me hoidamme vartijat. Te hoidatte ilmapyöräilijät. Onnistuu. Luulin, että se oli pelkkä mainos, mutta he todella osaavat lentää. Yritetään nujertaa heidät satuttamatta heitä. Huh?
karkuun! Haivutaan täältä äkkiä! Tämä on ansa! Painakaa lasta lautaan! Leila, en santiks! Hei! Jatkamme nyt tästä eteenpäin ilmapyörillä. Niin luulisin, että pääsemme turvatarkastuksen läpi. Ei hätää, pojat. Palautamme ilmapyöränne myöhemmin. Anteeksi tästä, mutta kiitos lainasta. Olette varmaan ne kuuluisat ilmapyöräilijät. Odotamme esitystäni innolla. Olen seremoniamestari. Tänne päin, olkaa hyvät. Näistä tulee unohtumattomat häät. Jos haluatte lämmitellä ennen esitystä, niin siitä vaan. Olen utelias näkemään, oletteko niin hyviä kuin sanotaan. Joten antaa mennä vaan. Selvä! Naiset ja herrat, vieraat ja ystävät, Solarian kansalaiset, olemme kokoontuneet tänään juhliaksemme kuningas Radiuksen ja kreivitär Cassandran avioliittoa. Olen todella pahoillani, mutta en voi katsoa tätä. Hei, minne te menette? Rakas kuningaskuntamme saa uuden kuningattaren. Sen voit unohtaa. Niin kauan kuin henkeni pihisee, sinusta ei tule Solarian kuningatarta, onko selvä? Thanks. Olit oikeassa, Leila. Isäni on Valtori Loitsun pauloissa. Hän kantaa Valtorin merkkiä. Älä huoli, Isukki. Pelastan sinut. Solarian ihmiset! Tuo nainen on noitunut isäni, kuninkaanne! Se ei ole totta, hän valehtelee! Todistaakseni sen, anteeksi isä. Näettekö? Tuo on Valtorin merkki, pimeän velhon, joka yrittää vallata koko taikauniversumin. Cassandra tekee hänen työtään. Onko tuo totta? Stella on prinsessamme, miksi hän valehtelisi? Koska hän on pelkkä kateellinen lellipentu. Taidat olla valmis ottamaan paikkani, Chimera. Mutta sinun ja valtikkasi aika tulee olemaan lyhyt! Minä huolehdin seremoniasta. Vihki meidät nyt! Kuningas, oletteko aivan varma tästä? En tiedä. Stella on oikeassa. Kuningas Radius on noiduttu. Pysäytetään, Cassandra! Myöhäistä, miehet! Stella! Isäsi! Mutta entä vartijat? Mene, hoidamme heidät. Et pääse ohitseni. Sehän nähdään! Helppoahan se oli. Minne viet minua? Jätä minut rauhaan! Isä! Valitan, mutta Isukki ei kuule. Olen kuullut tarpeeksi. Auringonpistos! Tiedoksesi, pelkkä valtikka ei tee prinsessaa. Voi ei! Isä! Se on ohi! Cassandra, hävisi! Isä, älä pelkää. Se olen minä, Stella. Stella! Olen tyttäresi, etkö muista? Kun olin pieni,
Kävelimme joka paikkaan käsi kädessä tähän tapaan. En muista. Kamala loitsu. En anna sen viedä muistojamme. Keijupöly! Stella, kultaseni, annathan anteeksi. Tunsin kyllä sinut koko ajan, mutta en voinut itselleni mitään. Halusin vapaaksi, mutta en vain pystynyt siihen. Ja Cassandra ja ne häät. Ei se mitään, isä. Tärkeintä on, että olemme nyt tässä yhdessä. Teit sen, Stella. Teimme sen yhdessä. Vapautimme isäni Valtorin loitsusta. Stella kertoi, mitä teitte minun ja valtakuntani hyväksi. Olen ikuisesti kiitollinen. Olemme aina valmiita auttamaan. Tämä ei ole vielä ohi, auringon ja kuun keiju. Vapauta minut, jos uskallat. Sitten taistelemme. Chimera, edes tämän kerran. Ole hiljaa! Vartijat, viekää nuo petturit ja heittäkää tyrmään! Hurraa, kuningas Radius! Hurraa, kuningas! Hurraa, kuningas Radius! Hurraa, kuningas! Hurraa, kuningas. Sama vanha Stella. Isä, mitä teet täällä yksin? Määräsin Solarian kyyhkyt vapautettaviksi. Ne on upeita. Niin, katso miten ne liitävät taivaan halki. Kuule, Bloom, kyllä sinäkin vielä löydät synnyin vanhempasi. Se mitä tänään kävi, todisti, että Valtorin voimat voi nujertaa. No toivottavasti. Voi ei, holografinen karttani erottaa jotain liikettä. Varmasti ne kyyhkyt, katso nyt niitä. En usko, että ne olivat ne, vaan nuo pojat, tytöt, on paras lähteä. Seuratkaa kyyhkyjä, minä suojelen teitä. Wings Clubin seuraavassa jaksossa kuusi keijua eivät tapansa mukaan pelasta päivää. Sen hoitavat piksiet. Mutta pystyvätkö he pysäyttämään kolme julmaa noitaa? Jos vinksä oot tututen maailmaan, kanssa ystäväin sä unelmasi jaat. Jos vinksä oot, et hävitä sä voi, luota sydämees, niin sulle laulu soi. Taivaiden perhosiivet sua kantaa saa, seikkailut uudet sua odottaa. Unelmilla saat lentää, ne toteutuu. Saat uudet maailmat löytää, paljastuu salaisuus. Aallonlailla sydämiin saat sä tulla ratkaiden. Jos miksi sä oot, tähtes loistakoon, valo auringon, sun tietäs johtakoon.